Lisäksi dialogi on muutettu lähemmäksi alkuperäistä japanilaista versio, joka ihan skaa koko paskan. Et se ero mun mielestä siinä on. So, the snake's finally come out of his bone. Are you ready now, my brother? My brother, blah blah. Who the hell are you? I'm your shadow. Mua lähinnä mietityttää se, että millä helvetillä toi Liquid kuulee, mitä Snake huutaa tuolla lumisateessa. Varsinkin kun toi helikopteri pötpöttää tuossa ympärillä ja sit se itse huutaa johonkin helvetin megafoniin siellä sisällä. Okei, nytpä taas mennä väärää kautta. Body armori päälle. Stingerit käteen. Noin, sit vaan etsitään sitä kopteria tuolta. Miten se poistui tosta? Sitä huudat joka kerta, kun mä osun siihen. Yeah. Kuuluu sit sieltä välistä. Missä se vetää? Ylhäällä, alhaalla? Snake! Eiku Liquid? Hei! Hei! Noi! Wow. Läheltä. Tuolla. Jotenkin mulla on tosi vaikeeta spotata noin. Mitä mä nyt sinne? En mä tiedä. Okei, eihän toi nyt millään olisi voinut osua. Kyllä mä sen tiesinkin jo, että turhaan mä en sammua. Nice shot! Ei, mitä se huutaa? Eikö toi oli se... Nyrkkitappelu. Nyrkkitappelu juttu. Onko Twin Snakes parempi? No tota... Se vähän riippuu. Jos sä et ole koskaan pelannut alkuperäistä Metal Gearia, taikka sä oot hyvin nuori, etkä pystyy katteleen jostain syystä tämmösiä kökköpleikkari 1 grafiikoita, taikka sitten sulla vaan ei ole minkäänlaista makua, mitä tulee peleihin, niin sitten Twin Snakes on parempi. Mutta jos sä oot yhtään niin kuin sitä mieltä, että... No voi paska. Ajatus ei kulje, kun pitää pelata samaan aikaan siis. Sanotaan sillä lailla, että Twin Snakes on hyvä lähtökohta, jos aikoo alkaa pelaa Metal Gear-pelejä. Siitä vaan puuttuu sielu. Ei siinä muuta. Siitä puuttuu sielu. Ja se on täynnä typerää Matrix-pelleilyä. Tosiaan, mun piti silloin nuorempana, niin A4:lle pistin kaikki. Ihan kaikki. Et minne toi helikopteri menee. Mistä se nousee ylös, milloin se ampuu? Missä se on? Se tuo... Ei. Aa, nyt tulee tää vaihe, joo. Tota, mä en ihan täysin varma, että pitäisikö mun nyt yrittää väistellä tätä ohjusta, mutta mun mielestäni ei. Se ampuu sen ihan metsään joka tapauksessa. No toi oli ihan hyvin sanottu. Twin Snakes on parempi, jos tykkää paskasta. Ja niin kun... Tää ei oo mikään sellainen, että eikö toki mä oon puristi ja mä pelaan vain alkuperäisiä pelejä. Ei se oo siitä kiinni. Siis se pelikokemus on jotenkin vaan ihan niin kun... Ei se oo sama juttu. Se... Siitä puuttuu kaikki fiilis. Onkohan mulla näitä pommeja vielä 7 kappalet? Missähän niitä täällä oli lisää? Se vetää tuolla. Sitten se nousee ylös. Konekivääri paukkue. Tai mikä vitsin chain gun onkaan, en mä tiedä. Se nousee tosta keskeltä sit sillä, että mä en pysty ampumaan sitä. En mä tiedä, mitä se duunaa. Noni. Mitä? Niin, mä yritin ampua R1:llä, joka on se ampumisnäppäin niissä uusemmissa peleissä. Mut kun R1:ssä pistetään ase pois. Noi, vitsi, kannatti ottaa, helvetti. Kannatti herätä. Ansa ja oiva, kyllä.
Sitten se menee taas tonne maan alle. Tää voisi olla hyvä vaihe katsella, että onko täällä näitä Stingeri-ohjuksia missään, koska mä tarttisin niitä. No siinä oli 5. Kyllä noin mut loppuun asti vie. En mä nyt voi ampua niin monta kertaa enää ohitte, että niin kuin ihan totaalisesti kusisin tän tilanteen. Sitten se on siitä, noin. Sitten se painu taas tonne piiloon. Sitä pystyy ampuun, jos tästä sen oikein niin kuin ajoittaa ja silleen. Tostakin voi. Nohoin. Hei, 3 tai 2 osumaa enää, niin se on sit sillä selvä. Mut tiedätkö mitä mä aion... Minä tässä aion tehdä sen jälkeen, kun mä oon... Noi, kannatti ampua itsensä naamas, niin hyvä idea, hei. Siis... Mitä mä aion tehdä sen jälkeen, kun mä oon pelannut tätä peliä tarpeeksi? No, mä menen katteleen 2/4. Kiefer Sutherland. Oh yeah. Siinä on vittu näyttelijä. Nää on se ylös. Ei se tuu. Nyt se tulee. Tule nyt pois sieltä. Ihmeellistä pitkittämistä. No kannatti saatana taas, minä osaan. Mä oon näin saatana hyvä kyllä. Mä taidan käyttää ihan varmuuden vuoksi vaan yhden ration. Joo, 1 osuma. Ei kun se meni sinne. No, kyllä mä osun osu. Tai sitten en osu. Se nousee tosta nyt ylös saman tien ja sit mä vaan ammun sitä, se on sillä selvä. Oli. Se varmaan ei sammu sulle kone. Aha, I see what you did there. Se siitä. Ja siinä tuli vittu game over. Viivakoodiräjähdykset repii mut palasiksi. Ei saasta muuten. Tämä kohta Twin Snakesissä. Liquid ampuu ton ohjuksen. Sori, Liquid ampuu 2 ohjusta tosta helikopterista Snakeä päin. Toinen ohjus osuu ihan Snakein jalkoihin, joka lennättää Snakein painealolla taaksepäin. Mitä tekee Snake? Se heittää backflipin ilmassa, mutta ei siinä mitään vielä. Se toinen ohjus lentää sen takia Snakein alapuolelta, eli Snake väistää backflipillä sen toisen ohjuksen, joka vielä lentää ilmassa. Se laskeutuu sen päälle, hyppää siitä ylöspäin, sen ohjuksen päältä, ponnahtaa ilmaan ja ampuu Stingerillä Liquidin helikopterin alas. Silloin kun se toinen, tai se ohjus, jonka päältä se hyppäsi, niin räjähtää Snakein selän takana. Sillain niinku... Ei pysty. Ei pysty. Mitä vittu? Siis se oli niin Matrix-skene, voi persä sentään. That explosion before, what was it? Oh, I had to take out that helicopter. Helicopter? That's incredible, Snake. Listen, I just want to make sure again. This is the way to get to where Metal Gear is being stored. Yeah. The entrance to the underground maintenance base is towards the back of the snowfield ahead. Okay, find a safe place to hide out for a while. I'm going underground. I know, you don't have to tell me. And stay out of my way. Don't try to be a hero or anything. Okay, call me if you need to. Se oli kyllä... Joo. Mitähän se Otakoni mahtoi puhua tossa? Mä en yhtään kuunnellut. Mä olin voisi olla, että vittu sitä Twin Snakes. Joo, okei. Okay. Katsotaan, oliks täällä mitään enää, mitä mä voin poimia. Älä juokse sinne, ne kiputoo ja kuole. Ei oo hyvä idea.
Ei täällä kai mitään oo. Mitä mun piti tehdä nyt? Niin joo, nyt mä muistan. Eli nyt sitten se hissi, mitä mä yritin saada toimimaan alkuun, niin meidän pitää mennä sinne. Joo, siis plantti tullu niin vanhaksi, ettei se jaksa enää ryypätä perjantaina. Mä en oo perjantaina käynyt siis ryyppäämässä ikuisuuksiin, et ei... Varmaan joskus kaksikymppisenä viimeksi. Et niin kun ei, en mä vaan jaksa siis. Se on ihan totta, et... Sit kun ikää tulee enemmän, niin ei vaan jaksa. Sitä mieluummin istuu kotona ja on tämmönen täysin nörtti. Pelaa pelejä sen sijaan, että... Olis ulkona ja tekis juttuja. Siellä voi tulla vaikka ruskeeksi, jos sinne menee, kun aurinko paistaa ja kaikkea. Joo, nyt onks mulla yhtään chafii enää? No, just sopivasti 3. Joo, no, kyllä nää 3 chafii, ne riittää. Me voidaan kai mennä näitten kameroiden alle. Tänne näin. Ja pistetään podarit päälle. Heitetään pommi siihen ja odotetaan, että se räjähtää. Noin. Ja mä jotenkin muistan, että alaspäin juokseminen oli helpompaa, mitä ylöspäin meneminen sillä lailla, mitä chaffien käyttöön tulee. Joo. Sitten vaan seuraava siihen. Toisaalta mähän voisin totta kai vain juosta ja ottaa oikeasti osumat noista, et eihän ne saa muhun oikeasti aikaan niin paljon vahinkoa, että se olisi millään tavalla vaarallista edes, mutta... Mennään nyt näin. Tää on tosi hankalaa niin kuin näissä vaiheissa tällainen, kun yrittää mennä näitä kohtia läpi, niin vilkuilla tuoda streamichattiin samalla, että mitä siellä ihmiset puhuu. Jotain Battlefield-juttuja. Josta tuli itse asiassa mieleen, että mä sain Battlefield 3 ilmaiseksi originista joskus. Siellä oli joku talo tarjoaa juttu tai jotain semmoista. Sit sai ihan ilmaiseksi. Tästä voi sanoa famasammuksia tollain yllättäen noin monta kappaletta. Minkähän takia? No en minä vaan tiedä, ehkä niitä tarvitaan kohta. Voisi olla muuten ensimmäinen vaihe, missä voisi kokeilla tätä stun grenade-juttua. Sitä kyllä taida olla hyötyä hirveästi. Mä oon yleensä vetänyt sen famasilla. Tai itse asiassa en ole edes famasilla vetänyt sitä, vaan... Voisiko olla, että ihan niinku paljain käsi? Mitähän siellä tapahtuu? Ottakaa se nyt hetki, mun täytyy oikein miettiä, että... Tää on varmaan ainoa kerta ehkä koko pelin aikana, mitä mä tulisin ikinä käyttämään famasia. Siis famas on aivan turha ase. Paitsi yhdessä vaiheessa peliä. Mutta kun ei siinäkään tarvitse käyttää famasia, se pärjäät paremmin paljain käsin. En mä tiedä, kokeillaan stun grenade. Berg. Tää on itse asiassa kysymys tossa Ground Zeroissa, kun sä pelaat sen Deja Vu-tehtävän läpitte täydellisesti, niin hardin vaikeusasteella muistaakseni tulee kysymys, että paljonko tässä hississä oli painoraja. Ja se tulee selville kyllä aika pian. Jälleen kerran, koodekikeskustelussa. Niitähän ei ole tässä ollutkaan vähän aikaa, niin kyllähän semmonen on hyvä saada välillä tähän väliin. Snake, there's something I forgot to tell you before. What? There were 5 stealth camouflage prototypes in my lab. Yeah, so? Minä vuonna Plantti on syntynyt? Mä oon syntynyt vuonna 87. Mä oon sitä kuuluisaa lamalapsia. Juurikin niin. So I went back to the lab and... Yeah? The 4 suits were missing. Also, about the elevator that I checked out, it's really strange. It was like someone was intentionally holding it. When you were riding on it, did the weight limit warning go off? That's another thing that bothered me about it. The warning went off, and I know I couldn't be over the limit. How much do you weigh? About
135, but that elevator had a weight limit of 650 pounds. It would take at least 5 people to go over that limit. Look out, Snake! Otako niin naamu. Se on moni hyvän näköinen. Twin Snakesissa Otakonilla ei ollut mitään tunnetta tossa, kun se huusi, että look out, Snake! Da-da-da-da-da! Pistä nyt se pommit pois, saatana Snake! Mitä tästä tapahtuu? Ei ne kuole! Ei ne kuole! Joo, haista paskapeli, famas käteen, kaikki... Ase pohjoi! Hei, oikeesti tyypit! No, ei, ne kuolee, ei! Tän takia mä sanoin, että parempi vaan vetää paljon käsiin. Miksi ei? No herät jotenkin hyvin jo. Kokeillaan nyt famasia taas. Hyvä Snake, ammu kaikki. Mä en tiedä edes mitä toi jätkä hommas tossa noin, mutta ei se väli. Älä nyt mene siihen hissiin. Noin, kiva. Tuut pois sieltä. Okei! Rationi, jee! Sitten seuraava vaihe peli. Tankataan noin PSG-1-ammuksiin. Mikähän bossi voisi tulla seuraavaksi, niin? Ei sitä tiedä. Se voi olla vaikka mikä. Joo. Tää seuraava bossi me voidaan itse asiassa hoitaa kahdella tapaa. On nössötapa ja sitten on niinkun sankarin meininki. Ja tota... Mä suosin sitä nössötapaa, mutta mä voisin ihan vaan... Koska mä en halua olla nössö tänään, niin... Vois ihan vetää sillä kunnon sillä oikealla tyylillä, millä se pitäisi vetää. Eli housut kinttuu ja... En mä tiedä. Ei pyssyt. Ei. Ei! Vitsi. Katsotaan sinne chattia taas vähän sen. Milloin uusi jakso Walking Deadiä? Hyvä kysymys. Mä oon vetänyt sen... Mitä? Minkä mä oon mennyt läpi te? Ensimmäisen kauden niin kuin viidestä. Ei kun en mä edes tiedä enää. Mun pitäisi oikeasti jossain vaiheessa alkaa pelaa sitä, kun siitähän on tullut se kakkonenkin pihalle jo. Ja mä en tiedä mitään muuta kuin sen, että se tyhmä pääsankarimies, joka me ollaan siinä pelissä, niin että se kuolee. Ja... Voi, on kurjaa. Et siinä joutuu tekemään semmoisen typerän valinnan. Mä jotenkin tiesin sen, että saakeli niin käy. Miten tää toimii? Katsotaan, pystytäänkö me oikeastaan spottaan tätä meidän seuraavaa bossia täällä vielä tässä vaiheessa. Mä en oikein jaksa uskoa, että me pystyttäis, mutta hei. Ei sitä koskaan tiedä. Voi piileskellä siellä. Jonkun puun takana hengittelemässä sillä lailla, että höyryt näkyy, hengityshuurut ja silleen. En mä tiedä, mennään vaan. Mennään eteenpäin vaan. Voi ei! Ai, se ei ollutkaan mulle se kysymys. Joo, sori, no ei siinä sit mitään. Eihän mun sit se tarvii pelata ollenkaan. Someone's aiming at me in the middle of this blizzard. It's her! Wolf? Sniper Wolf? Yes, it's her. It's definitely her. Otacon, you sound like you're happy.
No, I'm not. So then what is it? Snake, please don't kill her. Are you insane? Please, she's a good person. You'd know that if you talked to her. Listen to me, kid. She's a merciless killer. I can see you perfectly from here. I told you, I'd never quit the hunt. Now you're mine. Wolf, no, you can't. Don't get between a wolf and its prey. You're pretty good if you can hit me in this storm. You see, women naturally make better soldiers. Se on hienoa, että Snake Wolf, puhuu, että tuolla this. Ulkona on ihan hirveä myrsky, mutta mun mielestä se näyttää vaan semmoiselta ihan perinteiseltä lumisateelta. It's a mistake for a sniper to reveal our location. Is that right? Well, I'm going to send you a love letter, my dear. Do you know what that is? Tämä mitä Sniper Wolf nyt sanoo. The Twin Snakeissa se on ihan täysin kustu. Snake, no! Se sanoo jotain tyyliin, että jotain ihan helvetin tyhmää sellaista, että niin kuin, että en mä muista jotain kuolemasta, ja kun minä olen paikalla, niin kuolemakin on lähellä, ja höllölölölö. Mun mielestä toi oli niin paljon parempi, toi I'm gonna send you a love letter, bla bla bla, to the heart. Braveheart. Oho. No mä nyt jotenkin juoksin tänne nössöpaikkaan nyt, ja se oli joku niinku automaattinen reaktio. Eikä mä muista pari kertaa niinku tällä nössötaktiikalla. Tämä on siis nössötaktiikka. Hurraa. Eli siis nössötaktiikalla, no joo, nössötaktiikalla mentäis näin, mutta koska mä oon nössö, niin osta pyssy vaan käteen. Katso taas, mä varmaan tästä oikein pysty sniperiä vielä ampumaan kunnolla. Varsinkaan kun tää tähtäin heilui ihan helvetisti, koska Snake ei oo vetänyt hermosavuja. Siellä se on. Please. Tule. Ei, kun se juo. Ei noin saa tehdä. Ei. Se ampuu ohi. Mitä helvettiä? Se ampuu oikeesti ohi. Mä en oo ikinä nähnyt Sniper Wolfin ampumaan ohitte. Se meni tonne. Mitsin persnahka? Ihme kinkku. Olis nyt pois sieltä. Sitä ei kai pysty ampuun käsiin, vaikka kuinka yrittää tosta noin. Se on jotenkin immuuni kaikelle vahingolle ilmeisesti tuo puun takana. Nyt rupee taas kädet heilumaan. Voin mä testata. Joo, ei siihen teho. Noniin. Veri lensi otsasta. Mitä sä sieltä luulet ampuvas? Noniin. Tää on siis ihan käsittämättömän kankeeta paskaa. Yritetään ampua tällä snipulla. Ihan hirveetä siis. Mä en tiedä, onko sitä mitään väliä, että mihin mä sitä ammuin. Jos mä ammun sitä varpaaseen tai korvaan tai johonkin, niin minkäs pitkälle se juoksee? Ei se varmaan ihan noin kauas mene kyllä. Mä luulen, että se tulee takaisin tähän näin näkökenttään. Sitten kun se huomaa, ettei se voi ampua mua tuolta. No. Snakein händy taas rupes tärisee. Eikö heiluu? Missä vaiheessa se edes juoksi tonne oikealle? Ihme iilimato. Jotenkin se vaan kerkäs. Wow, se meni lähelle, mutta ei se mua osu. Ei se osu. Ammu pois vaan. Se vaan tauntaa mua sillä lailla, että hei, tuu nyt pois sieltä piilosta ja sit se ampuu mua kivärillä päähän. Ei se tuu, voi vittu sentään. Se on siis jossain tuolla. Tää on ihan käsittämätöntä tuskaa yrittää saada tätä sihtiä kohdalle.
Miksi mä voin vaan ampua seisalta? Se olisi niin paljon helpompaa kuin se, että mun täytyy aina mennä makuulle. Snake vaan ei osaa ampua kiväärillä, jos saa kiikaritähtään, ellei se makaa. 2 kutivia. Vitsi mikä. No kun niin, kyllä. Se on vasta, noi. Haista kuule nyt pahanhajuinen paska. Minua ei. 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 Sä oot vammanen, niin minä olen vammanen. Minäkin osaan. Älä nyt sano, että se osuu Snakeen tuolta. Ei se mihinkään osu. What's a better way to end the life of a wolf than guiding a remote-controlled missile in your butthole? Noin. Missä vaiheessa tämä peli oikein on? Eikö tuo helikopteriskene ollut bossi? Joo, helikopteri ollaan jo ammuttu alas, josta tuli muuten mieleen, että meinasi ihan unohtua. Mikäs se siellä näkyy? Colonel, listen to me. I found a parachute near the wreckage of the Hind. A parachute? You don't think that Liquid survived? Impossible. As soon as he jumped out of the pilot's seat, he'd be sliced up faster than an onion on an infomercial. So what's that parachute doing there then? I have no idea. A trap? Either that, or a message. To me. Meaning I'm not dead, I suppose. Maybe. But I think it's more like, I'll string you up. Well, in any case, don't let your guard down. Don't let your guard down. Tota kuulin niin hemmetisti siinä AVP-pelissä. Se mikä tuli Xboxille ja muille konsoleille. Predatorilla vedit siellä, niin ihmiset oli koko ajan. Don't let your guard down. I waited for this moment. Täskene on raiskattu The Twin Snakesissa ihan täydellisesti. Musiikki on vaihdettu. Dialogi on vaihdettu. Battlefield, raised on the battlefield, gunfire, sirens, and screams. They were my lullabies. Hunted like dogs, day after day, riven from our ragged shelters. That was my life. Each morning I'd wake up and find a few more of my family or friends dead beside me. I'd stare at the morning sun and pray to make it through the day. The governments of the world turned a blind eye to our misery. But then he appeared. My hero. Saladin. He took me away from all that. Saladin? You mean Big Boss? I became a sniper. Hidden. Watching everything through a rifle scope. Now I could see war. Not from inside, but from the outside. As an observer. I watched the brutality, the stupidity of mankind through the scope of my rifle.
I joined this group of revolutionaries to take my revenge on the world. But I have shamed myself and my people. I am no longer the wolf I was born to be. In the name of vengeance, I sold my body and my soul. Now I am nothing more than a dog. Wolves are noble animals. They're not like dogs. In Yupik, the word for wolf is Keglenek, and the Aleuts revere them as honorable cousins. They call mercenaries like us dogs of war. It's true, we're all for sale at some price or another, but you're different. Untamed, solitary. You're no dog. You're a wolf. Who are you? Are you Saladin? Wolf. You spared Meryl's life. She was never my real target. I don't kill for sport. Rest easy. You'll die as the proud wolf you are. I finally understand. I wasn't waiting to kill people. Ei Jeesus. Toi sanoi, että se ei tapa niin kuin, I don't kill for sports tai jotain siihen suuntaan, en mä tiedä. The Twin Snakesissa se sanoi, että mä en tykkää ampua naisia. Ja silti se ampuu Merylin vaikka ihan seulaksi tai jotain. Miten se meni? En mä muista. Se oli ihan typerä laini siis. Why? Why? I loved you. What is it? My gun. Give it to me. Juu ei, Amari on aina mun moderaattori. Tuomion päivään asti. Why? I don't have any more tears to shed. I'm going to the underground base. We're out of time. I know. You'll have to protect yourself now. Don't trust anyone. Yeah. If I can't stop Metal Gear, this whole place will probably be bombed to hell. Yeah. We might not meet again. I'll hang on to my codec. I want to keep helping. You can leave any time. Get a head start. A head start on your new life. Ei saasta. Mä suoraan sanottuna istun hikilammikossa. Et tää mun tuoli on päällystetty semmosella keinonahalla. Niin kun tää on semmonen keittiöjakkara, missä syödään normaalisti. Ja sit mulla on jalassa muuta kuin bokserit, niin... If we make it niin, through this, vähän I'll tell niin you. Sellaista. Ei oikein hengitä tää tuoli. Okay. Voitte kuvitella sitä, kuinka too. Puolet mun reisistä valuttaa semmoisia ihania hikipisaroita tuohon tuolille. Sille, vitsi sun liukset. Haiseekin varmaan hyvälle. Siinä tuli. Hirveitä itkun katkun vääntö. Kats
katsene. Mulla ei ole 7-korttia vielä. Mitähän tuolta löytyy itse asiassa sillai... Kun 7-kortin saa sit myöhemmin vai? Mitä sieltä voisi löytyä? Mitä siellä on sellaista? Täällä oli varmaan miinoja, eikö? Jossain näistä oli miinoja, siis aivan varmasti. Noniin. Just niin, sitä minäkin. Jos nyt... oikeesti. Voi mitä helvetti. Siis, niin. Kyllä. Joo. Räjähdy nyt vielä kerran naamalle, niin hyvin menee. Saatana. No siellä sitten ei ole miinoja, niin. Ei täällä mitään ole. Astuin jo kaikkiin muihin paitsi sitten siihen yhteen. Jos mulla olisi kamera, jos mä olisin hakenut sen, niin... Muistaakseni, jos Wolfin ruumista ottaa kuvan, niin siinä näkyy... Onko se justin sen tyypin haamu, ketä on kääntänyt tämän pelin Japanista enkuksi? Sen, jonka mielestä kaikki... Tai joka sai kenkää Kojimalta, se ei... Niin kuin sitten loppujen lopuksi, koska se ei tykännyt sen käännösjutusta. Onko se noin Nikitaa vai Stingeri? Mä nyt viitti mennä sinne, kun... Siellä on toi typerä kamerajuttu. Jos ne on Stingeri, niin sit mä haen ne, mutta jos ne on Nikita, niin sit mä en hae niitä. Reveal your secrets to me! No. Ei mitään hätää, elämä on. Ne jää sinne. Ei niitä pakosti tarvi kukaan. Joo, eli nyt täytyy taas heittää yksi chaffi tonne. Täältä saa jotain. Sokomi. Eiks Otakoni soita nyt ja ois sillä, hei Snake? No, ei! Joo, diipadabdö. Kiitos. Ei. Kun. Tuonne päin, kiitos. Okei. Se varmaan sanoo sen automaattisesti, kun... Eipäs vaan se tuleekin tuossa Metal Gear Solid 4:ssä Otakoni soittaa sulle ja sanoo, että hei Snake, nyt pitää vaihtaa levy. Sitten se sanoo, että ei tarvikaan, että mehän käytetään 2-kerroksista Blu-ray-diskiä. Voi vitsi, kun tekniikka on kehittynyt. Combatto shotgun. Tää oli itse asiassa se ihan ensimmäinen vaihe, missä mä ajattelin ennen kuin mä lähdin nauhoittamaan, että tää on se kohta, missä mä niin kuin lopetan tän striimaamisen ja sit jatkuu seuraavalla kerralla niin kuin huomenna. Huomenna sitten kakkosdiskistä, mutta en mä tiedä. Katsotaan mitä tälle tapahtuu nyt, jos mä yritän vaihtaa tän diskin. Joku siellä taisi kysyäkin siellä chatissa, että miten tää vaihdetaan, tää diski. Ja se tehdään sit sillä, että painetaan eski, jolloin ton kuvan pitäisi jäätyä teille. Ja sit mä otan täältä, täällä on tämmönen näppäin kuin Change Disk. Ja sit sieltä vaihdetaan vaan kakkosdiski, jonka jälkeen painetaan uudestaan Run. Taikka sitten odotetaan, että koko paska kaatuu. Älä please kaadu, please, ei. Et sä voi kaatua nyt. Ei oo totta. Ei kaatunut. Loistavaa, no niin. Voi jumalauta. Noin, nyt siihen tulee tois press the start button ja noin. Miksi mä en pelaa PC-versiota?
En mä tiedä, mä halusin pelata alkuperäistä versioa ja mun mielestä tää on niin paljon parempi kuin PC-versio. Ehkä mä oon jollain tavalla niin kuin mun suhteeni sen alkuperäisen Metal Gearin kanssa niin kuin vaikuttaa mun harkintakykyyn tämän pelin kanssa, mutta mä tykkään siitä tästä enemmän. Tai jotenkin vähän kökkösempi. Tässä on mukavemmat noi sahalaidat. Näyttää kivemmalta. Ja jos nyt ihan totta ollaan, niin tää itse asiassa näyttää paremmalta, mitä alkuperäinen pleikkariversio, koska mullahan on tuolla PSX:n asetuksissa pistetty kaikki ne, ei ihan parhaimmat ne niin kuin pehmennykset ja muut päälle, mutta niin kuin semmoset vähän paremmat kvalitit päälle. Tää ei oo ihan semmonen pikselimössä. Nyt koska mä oon paranoidi, niin mä vois soittaa tolle. In China they say it's better to live ugly than to die beautiful. I think it's true. Once you're dead, you'll never have another chance to be happy. I can't understand people who want to die before their time. Please, Snake, promise me that you'll come back alive. Joo, tullaan takaisin hengissä. Tuo. Tasan 2 tuntia sitten tallentanut viimeksi. Oi Jeesus. Tää niinku... Ei sillä ole mitään sanottavaa. tää jotenkin, siis tää syö. Tää on niinku ultimate. Joku vitun endurance-testi. Nyt olisi hyvä kohta tän ohjaimen jotenkin kustamua silmään ja... tehdä jotain tyhmää sillä, että mä osun tohon palikkaan, mikä mun naaman edessä leijuu ja mä putoan alas ja on sillä yeah. Sitten soi kaikki musiikit tai saa ihmiset huutaa kovan äänen, Snake, voi ei! Okay. Mä olin ihan varma, että mä putoan, jos mä nousen tosta ylös, koska toi kuvakulma on tosi hämäävä. Se näyttää siltä, että ei ole mitään ongelmaa, mutta siellä on kuitenkin hirveä ongelma. Tiesitkö, että ton voi ampua? Oho, en tiennyt, että se voi ampua. On tässäkin pelissä nyt jotain juttuja, mitä minäkään en tiedä. Vaikka olenkin aika mainio tässä. Mitä mun piti täällä tehdä? Mennä jonnekin. Katsotaas vähän, miten toi... Sitten kun näkis vielä jotain... Oliko se tänne päin ollenkaan? Ei, se pysyy siellä. Vai ei, ei se tule näin. Voita paska! Toikin taas oli niin bullshit. Miten se kerkesi radioimaan kenellekään yhtään mitään? Oliko täällä jotain kameroita tai... No onhan siellä. 2 kappaletta oikeastaan. Joo, mitä... Jos mä en olisi hakenut body armoria silloin... siinä yhdessä vaiheessa, milloin mä hain sen, niin... niin sen saisi täältä. Tästä huoneesta. Oliko täällä mit... On siellä joku toosa. Toosa olisi tarjolla. Käydään hakemaan. Ei täällä on mitään. Ei! Vittu! No ammu sit, saatana. Minä kestän sen. Mä oon Snake. Mä oon kärsinyt paljon pahempiakin juttuja kuin jonkun typerän kamera, jossa on pyssy. Ei. Vitsi, kun noi savut sattuu. No. Miten olisi yksi hälytys vielä tähän näin, niin olisi ihan kiva juttu. Mä jotenkin toivoisin vähän sitä, että tulisi. Eikö tuolla ollut rationi? Siellä on.
Mähän siellä on vaikea rationi. Hei, Snake! Snake, noin. Huhhuh. Steel Panther on hieno bändi. Aika randomi. En oo muuten ikinä kuullut. Hui hui. Noni. Eihän tässä olisi enää kuin yksi bossi. Sit olisi se Metal Gear. Ja sit olisi yksi bossi. Jos mä skippaisin kaikki vitun nyhkyskatsinit ja muut tämmöiset turhat, mitä ei pitäisi katsella, niin ei tässä olisi varmaan kuin puolen tuntia enää peliä. Tai tunti korkeintaan, mutta tää on tämmöstä. Kai mä nyt vedän sit vielä vähän matkaa. Ei, miksi ei. Nyt tullaan toiseen vammaiseen kohtaan tässä pelissä, joka oli European Extremille ihan käsittämätöntä sontaa. Naama kiamari. Mä en oo vielä päättänyt. Nää jätkät tuli Twin Snakesissa ihan mielettömillä ninjatempuilla tänne ja ampu perkeleesti. Ja ne siis ampu sinä aikana, kun ne hyppäs ilmaan. Mutta sit kun ne tippu maahan, niin ei ne sit enää ampunut. Ne oli vaan sillä, että hei, yo Snake, what's up? What up, Snake? Hyvin menee. Oho, nyt sieltä meni niskat nuri. Et nyt! Perkele sentään. Noni. Sinne meni. Jee. Mä oon paras. Näin hyvä mä olen. Mutta ongelma nyt ei olekaan siinä, että jaksaisitteko te, mutta mä en jaksa. Mä en tämmöstä niinku... Mä hinkkaan tätä peliä. Siellä on yks pyssytin kamera. Muistaakseni täällä oli miinojakin piilossa. En voi ottaa riskiä, mun on pakko hiipiä. Mutta tuolla on rationi. Mä haluun sen. Mut hei, miinathan näkyy termaalikokkeleilla. Jep. Siinähän niitä. Jotenkin vaan ei tällaistakään muistanut, että... Ja ne sitten sieltä pikkuhiljaa, kun tarpeeksi kauan hakkaa päätänsä seinään, niin yllättäen asiat alkaa muistua. Noin. Käytetään rationia, lyön body armori takaisin. Tuolla oli jotain turhaa roskaa, en mä sitä tarvi. Sitten taas dialogia hissimatkan aikana. Mitäs sen jälkeen? Bossi. Lisää dialogia. Sitten vielä lisää dialogia. Sitten ihan vitusti backtrackia ja... Mikä tuo ääniefekti, joka kuristaa? Se on maailman paras kuristusääniefekti. Voi voi, mikähän bossi mahtaa olla seuraavaksi tulossa? Enpäs yhtään osaa sanoa. Snake, I've got something to tell you about Naomi Hunter. What about her? Is this conversation secure? Onnea Norbolle. Se on ihan hyvä, että se tykkää Big Brotherista. What's up? I was in the FBI too, you know. I didn't know that. What's your point?
Dr. Hunter's story about her background, about her grandfather being an assistant secretary to Hoover in the FBI. Toi, sillä välin kun nää puhuu näitä kivoja juttuja, niin mä käyn tuolla. Yeah, what about it? It was all a big lie. What did you say? It was really... Why would she lie about it? She lied. She might be a spy. Ridiculous. Come on, even a high school student could see past it. The head of the FBI at that time, Edgar Hoover, he was a well-known racist. Didn't Naomi say that her father was Japanese? Yeah. Well, back then, there wasn't a single Asian investigator. Also, in the 1950s, the undercover mafia sting operations hadn't even started yet. They first started in 1960, in Chicago. The chief and the president mysteriously dying, and that ninja? Too many strange things are happening. Are you saying that Naomi might be behind it? I don't know. Either that, or she's working with the terrorists. Could it be? If I find out anything, I'll call. In the meantime, be careful. No niin, oli hyvä palata takaisin hikilätäkköön istumaan. Oi voi. Täällä kannattaa pitää rationit lähellä, koska ne jäätyy, jos et sä pidä niitä tossa noin näkyvissä. Ja se on aika perses tuossa bossimatsin aikana, jos käy sillä, että sä et pysty käyttämään yhtään rationia ja Raveni täysin potkii sua kasseille jättikanun alla. Se on hyvä, että tankkaa sulle C4 ja Nikita-missileitä sen takia, kun tässä tappelussa varmaan kannattaisi käyttää niitä, mutta mä oon itse sitä mieltä, että Claymore mainit ja... No ehkä Famasi saattaa toimia aika hyvin. Mä en tiedä. Mä en oikein ikinä tapellut tätä tyyppiä vastaan sillä lailla normaalisti, että mä olisin käyttänyt jotain pistoolia tai jotain sellaista. Että... Welcome, Cossack. This is the end of the road for you, right, my friends? Listen, they agree. How dare you kill my friends? Ravens aren't scavengers like most people think. They're simply returning to the natural world, that which is no longer needed. Sometimes they even attack wounded foxes. Se on itse asiassa hyvä pointti. Mun olisi pitänyt katsoa jostain speedrunista kaikki niksit. Mä en oo koskaan kattellut Metal Gear Solid 1:stä speedrunin. En ikinä. Mä en edes tiedä, että miten tätä peliä pystyisi mahdollisesti glitchaamaan taikka... Sillä, että mä tiedän kyllä kaikki niinku perusstrategiat bosseihin ja sillä, mutta mitä sen ihmeellisempää mä en oikein tiedä. Joo, Half-Life 1 läpipelu tähän heti perään. Ei taida tulla onnistua, mutta Amari voisi sen synergyn pistää toimintakuntoon, että me voitais kuuppia se läpitte jossain vaiheessa. Et eihän se ole istunut tuolla mulla asennettuna kun... No pari kuukautta sillä ei voitais pelata, mutta ei. Ei kelpaa Amadille. We share many ancestors, you and I. I don't have any crows in my family tree. You jest, but indeed ravens and snakes are not the best of friends. Nevertheless, you will make a worthy adversary. You live in Alaska too. You know of the World Eskimo Indian Olympics? Yeah, I know it. Must be a real threat in the muck duck eating contest. Yes, you are right. But there is another event that I excel at. It is called the ear pull. It is an event where two opponents pull each other's ears while enduring the harsh cold. It tests spiritual as well as physical strength. You want to pull each other's ears? The form is different, but the spirit is the same. Rejoice, Snake! Ours will be a glorious battle. This isn't glorious, it's just plain killing. Violence isn't a sport. Well, we'll see if there is iron in your words. Ai, joko se alkoi se matsi, okei.
Kokeillaan nyt vaikka Famasia alkuun. Katsotaan miten, miten tää toimii. Itse mulla on soliton radar kuitenkin. Mä näen koko aika missä tää mulla on. Joo, se kuulee mut syt. Piu, ammu muu. Kuvaa saatana. Ja sit se lähtee ihan vikasuuntaan. Luulis et se jahtais mun. Ei. Blaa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 
Moro! Ei vitsi se! Jos se jäänyt tohon bugaan, niin tää on itse asiassa hyvä meininki. Mun täytyy vaihtaa kyllä puolta. Pistetäs tohon yksi Claymore. Ihan vaan sen takia, että jos se onnistuu... Mut jos se ei tuukka mun takaa, jos se tulee edestä, niin sit mä oon pistänyt itteni mottiin. Noin, sinne meni vittu se Claymore kans. Varmasti räjähti sekin tossa noin mukana. En mä tiedä, pistetään tollain noin. Tämä oli tosi hieno vetää ilman radaria silloin aikoinaan, siis aivan käsittämättömän hankala. Itse asiassa muuten tuolla PSG-1 pystyis kans ampuun tota tyyppiä ihan kohtuullisen helposti, mutta mä luulin, että mä leikin nyt tällä Nikita Missilellä ensin. Ei vitsi, kun se näkee sen aina. Nyt mä en yhtään muista, mihin mä oon pistänyt ne mun miinat. Noin. Ammutas vielä yksi, kun pystyy. Nyt olisi hyvä vaihe siirtyä. Missähän mulla oli ne miinat? En mä tiedä, pistetään tähän yksi. Katsotaas. Mä voin mennä vasemmalle ja ylös ilman, että mä ajaudun umpikujaan. Vitsi, kun se osui siihen. Kellas tällaista. Okei, se menee alas. Hei, tää on musta vitsi! Voi, missä ne miinat on? Kyllä se nyt jo yhteen pitäisi juosta. Noin, sieltä se tuli. Sieltä toinen. En se vaari oikeastaan kuin yhden osuman enää, niin se on sillä selvä. Näin. No tulipas huono napsautus sormilla, kun kädet on niin hikiset, ettei sormetkaan napsahda. Just as the boss said, it is my existence. Which is no longer needed in this world. But my body will not remain in this place. My spirit and my flesh will become one with the ravens. In that way, I will return to Mother Earth who bore me. Snake! Amari, hey. Norbo haukkuu sua läskiksi. Mut toisaalta sähän oot aika läski. Snake, take this security card. It will open that door. Why? You are a snake which was not created by nature. You and the boss
You are from another world. A world that I do not wish to know. Me käytettiin joskus bluescreeninä sellaista aika tummansinistä parkettimattia.